Tuvasta paska. Valmistun ja Jaha, no saisikos herroille olla vielä jotain? Ei mulle ainakaan. Eikä mulle. Ulos! Ulos! Armelias velho. Mitäs jos naisia matkii, kuinka Tarja Halosta? No minne oli sitten se siis mitä, kun se voitte hiihtokilpailussa voittaa paljon palkemmin. Pannaan pentseli Santaa ja Rukkasen naulaa, kun ei raharita jukolauta. Pannaan Naisia, pannaan naisia, pannaan naisia, pannaan Elvistä.